Moikka, mun nimi on Petteri. Suetsin kriisi muutti maailman kauppaa ja politiikkaa ikuisesti. Vuonna 1956 Suetsin kanava oli yksi maailman tärkeimmistä merireiteistä. Egyptin presidentti Kamal Abdel Nasserilla oli kuitenkin omat suunnitelmansa ja hän päätti kansallistaa ton kanavan. Tämä päätös sysäsi liikkeelle tapahtumaketjun, joka tunnetaan Suetsin kriisinä ja tämä on yksi 1900-luvun tärkeimmistä ja merkittävimmistä konflikteista. Mutta miksi tämä kriisi sai niin valtavat mittasuhteet ja mikä merkitys sillä on nykypäivän konflikteihin ja suurvaltojen välisiin suhteisiin? Jos historiaaiheet on sun juttus, niin heitäpä kanava tilaukseen. Ennen kuin sukelletaan syvälle Suotsin kriisin tapahtumiin ja yksityiskohtiin, niin meidän pitää ymmärtää se viitekehys, että minkä takia tämä Suetsin kanava ylipäätänsä oli tärkeä maailmankaupalle ja politiikalle. Suetsin kanava valmistui vuonna 1869 ja se oli todellinen insinööritaidon mestariteos. Kanavan rakennuttaminen oli ollut alun perin ranskalais-egyptiläinen hanke, mutta Egyptin osuus päätyi Britannialle maan talousvaikeuksien takia 1870-luvulla. Egyptistä tuli tuolloin Britannian protektoraatti. Jos sana tuttu, niin se tarkoittaa aluetta tai valtiota, jonka toinen valtio ottaa suojeluksensa pyynnöstä tai tahdonvastaisesti. Tämän jälkeen Suetsin kanavan alueelle jäi 30 000 sotilasta vartioimaan brittien etua. Suetsin kanava yhdistää Välimeren punaiseen mereen ja mahdollistaa siten laivojen pääsyn Euroopasta Aasiaan ilman kiertotietä Afrikan ympäri. Tämä nopeuttaa tietysti valtavasti merikuljetuksia ja vähentää kustannuksia. Tämä Suetsin kanavan strateginen merkitys ei siis todellakaan jäänyt huomaamatta suurvalloissa. Iso-Britannia ja Ranska olivat keskeisiä rahoittajia vaikuttavia silloin kanavan rakentamisessa ja halusi pitää kanavan hallinnan omissa käsissään. Iso-Britannia erityisesti näki kanavan elintärkeänä väylänä Intian siirtomaan ja öljyrikkaiden lähi-idän maiden kanssa käytävän kaupan kannalta. Tämä asetelma loi pohjan Suetsin kriisille, joka alkoi tuosta Egyptin presidentti Kamal Abdel Nasserin yllättävästä päätöksestä kansallistaa kanava vuonna 1956. Nasserin päätös heijasteli Egyptin kasvavaa kansallismielisyyttä ja halua ottaa ohjat omiin käsinsä niin maan taloudessa kuin poliittisessakin kehityksessä. Nasserin kansallistamispäätös ei kuitenkaan sopinut iso britannian ja Ranskan suunnitelmiin, jotka pelkäs menettävänsä kontrollin kanavan toiminnasta ja sitä kautta koko vaikutusvaltansa alueella. Samaan aikaan oli sitten käynnissä kylmä sota, jonka valta-asemat heijasteli tonne Suetsin kriisiin. Neuvostoliitto ja Yhdysvallat seurasi tarkasti tilanteen kehittymästä, sillä heillä oli omat intressinsä alueen vakauteen ja suurvaltojen välisiin voimasuhteisiin. Seuraavaksi perehdytään Suetsin kriisin päävaiheisiin ja sen aiheuttamiin jännitteisiin, jotka lopulta johtivat sotilaallisiin toimiin ja mittaviin kansainvälisiin neuvotteluihin. Heinäkuussa 1952 Kamal Abdel Nasserin johtama nuorten egyptiläisten upserien joukko kaappasi vallan Egyptissä tarkoituksenaan päästä eroon brittivallasta. Tuolloin myös Egypti nahisteli Israelin kanssa Egyptin hallinnoimaa Kaasan kaistaleen alueella. Nasser pyysi aseita ja rahaa jenkeiltä, mutta jenkit ei kuitenkaan tähän suostuneet. Tän jälkeen hän lähesty sitten Neuvostoliittoa ja Nikita Rusovia. Neuvostoliiton politiikkaan kuului tuolloin se, että usutettiin siirtomaavallat tämmöiseen taisteluun niiden siirtomaaisäntien kanssa, joten Nasserin suunnitelmat sopi hyvin Neuvostoliitolle ja pian rupesikin virtaan sieltä päin rahaa ja aseita. No tämän jälkeen sitten länsimaat, Yhdysvallat ja Britit etunenässä halustuivat Egyptin jälleen osaksi länttä. Niinpä Maailmanpankki, jenkit ja britit tarjos Nasserille 200 miljoonaa dollaria Assuonin padon rakentamiseksi. Tämä Assuanin pato sijaitsee Niilillä. Se hallitsi joen kausittaisia tulvia lisäten Egyptille tärkeää puuvillan tuotantoa sekä tuottaisi energiaa vesivoiman avulla. No mikään ei tule ilmaiseksi ja Nasseria vaadittiinkin lopettaa nämä vihamielisyydet Israelin kanssa. Lisäksi Neuvostoliittoon tuli ehdottomasti ottaa nyt etäisyyttä. No herra Nasser ei kuitenkaan näin toiminut. Sen sijaan hän kieltäytyi näistä rauhanneuvotteluista Israelin kanssa, kannusti Jordanian kuningas Husseinia karkottamaan brittisotilaat maasta ja tunnusti Kiinan kansan tasavallan. Ei varmaan tuu kenellekään yllätyksenä, että tämän padon rahoittaminen loppui nyt aika nopeasti länsimaiden osalta. Elokuussa 1956 Nasser sitten kansallisti Suetsin kanavan. Päätös oli seurausta siitä, että toi länsimainen tuki tolle padon rakentamiselle oli päättynyt. Nasser ilmoitti päätöksestään 26. päivä heinäkuuta 1956 pidetyssä puheessa, jossa hän perusteli kansallistamista sillä, että nämä kanavan tulot auttaisivat Egyptiä rahoittamaan padon rakentamista. Kansallistamispäätös johti välittömästi kansainvälisiin jännitteisiin. Ranska ja Iso-Britannia etunenässä vastusti kovaan ääneen tota kansallistamispäätöstä, sillä he pelkäsivät menettävänsä kontrollin tärkeän kanavan hallinnasta ja tulonlähteestä. Israel puolestaan oli huolissaan Egyptin armeijan vahvistumisesta ja siitä, että Suotsin kanavalla ei jatkossa enää saisi seilata Israelin alukset. Kriisin kärjistyminen alkoi lokakuun lopulla 1956, kun Israel hyökkäsi Siinain niemimaalla Egyptiin. Israelin pääministeri David Ben Gurio ja hänen sotilasjohtoonsa olivat päättäneet hyökätä Egyptiin yllätyshyökkäyksellä estääkseen Egyptin armeijan vahvistumisen ja varmistaakseen Suotsin kanavan avoimuuden. 29. lokakuuta 1959 Israelin joukot ylitti Egyptin rajan ja lähti eteneen kohti tätä Suetsin kanavaa. Hyökkäys yllätti Egyptin täysin. No Israelin hyökkäyksen jälkeen Britit ja Ranska sitten puuttui myös tähän tilanteeseen. Molemmat maat olivat sopineet Israelin kanssa salaisesta toimintasuunnitelmasta. Tämän sopimuksen mukaan Israel siis hyökkäsi ensin sinne Egyptiin, minkä jälkeen Ranska ja Iso-Britannia lähettäisi joukkojen rauhaa turvaamaan ja ottaa Suetsin kanavan takaisin haltuunsa. Ranska ja Iso-Britannia aloitti ilmapommitukset Egyptiin ja alkoi lähettää joukkojaan tonne alueelle. YKn turvallisuusneuvosto kutsuttiin välittömästi koolle, kun toi konflikti käynnistyi. Yhdysvallat ja Neuvostoliitto, jotka olivat molemmat huolissaan konfliktin laajentumisesta, vaativat tulitaukoa ja vetäytymistä tuolta alueelta. YK:n tuolloinen pääsihteeri Dag Hammarskjöld kehotti osapuolia kunnioittamaan kansainvälistä oikeutta ja vetäytymään tuosta konfliktista. Marraskuun toisena päivänä Iso-Britannia ja Ranska aloittivat maihinnousuoperaation Suetsin kanavan alueella Port Saidissa. Tavoitteena maihin nousuilla oli tietysti ottaa Suetsin kanava hallintaansa ja pakottaa Egypti siihen, että tuolla kanavalla olisi jatkossa tämmöinen kansainvälinen hallinta. Samalla israelilaiset joukot eteni kohti Suetsin kanavaa, otti haltuunsa Kaasan kaistaleen ja osan tästä Siinain Niemimaasta. YK yleiskokous hyväksyi päätöslauselman, joka vaati välitöntä tulitaukoa ja joukkojen vetäytymistä. Kansainvälinen painostus sai kuitenkin lopulta hyökkääjät perääntymään. Neuvostoliiton oma motiivi oli ehkä siinä, että se saisi maailman silmät kääntyyn pois parhaillaan käynnissä olevasta Unkarin kansannoususta. Jenkeissä puolestaan oli tulossa muutaman päivän kuluttua presidentin vaalit ja Eisenhower ei todellakaan halunnut olla osa konfliktia niin YK päätöslauselma hyväksyttiin suurella äänten enemmistöllä ja se pani alulle kansainvälisen rauhanturvaoperaation joka tunnetaan nimellä Yhdistyneiden Kansakuntien hätäapujoukot. YK on huolimatta taistelut alueella jatkuvia muutaman päivän ajan, kunnes 7. Päivä marraskuuta 1956 tulitauko saavutettiin. Tulloin myös Ranskan ja Iso-Britannian joukot alko vetäytymään alueelta ja näin toimi myös Israel. No, varsinainen rauhanturvaoperaatio alkoi sitten marraskuun puolivälissä ja sen tarkoituksena oli Vahtia sitä, että aselepo säilyisi ja nämä joukot todella vetäytyisivät alueelta. Rauhanturvaoperaatioon osallistui joukkoja useista eri maista, ja se oli ensimmäinen kerta, kun YK-joukkoja käytettiin laajamittaisessa rauhanturvaoperaatiossa. Noin pysy rauhanturva pysyivät alueella aina vuoteen 1967 ja vetäytyi vasta ihan hetki ennen kuin kuuden päivän sota sitten syttyi. Noissa rauhanturvajoukoissa oli muuten mukana myös suomalaisia. Ellei YK olisi onnistunut tässä rauhan tehtävässään, niin kriisissä olisi ollut aineksia Yhdysvaltojen ja Neuvostoliiton välisen Kuuban ohjuskriisin kaltaisen suurselkkauksen sytyttämiseen. Jos muuten kiinnostaa, mä oon tehnyt tuosta Kuuban ohjuskriisistä oman videon tänne mun kanavalle ja se löytyy linkki siihen tämän videon kuvauskentästä. Suetsin kriisin tapahtumat päättyi sitten virallisesti seuraavana vuonna 1957, jolloin Egypti jälleen avasi tämän kanavan liikenteelle. Kanavan avaaminen oli tärkeä merkki siitä, että kansainvälinen yhteys oli saanut aikaan jonkinlaisen kompromissin konfliktin osapuolten kesken. Kriisin aikana käytyen taistelun aikana satoja ihmisiä menetti henkensä ja tuhannet ihmiset menetti kotiin. Lisäksi Suotsin kadavan sulkeminen aiheutti merkittäviä taloudellisia ongelmia niin alueen maille kuin kansainvälisellekin kaupalle. Nykypäivän maailmanpolitiikassa Suetsin kriisin vaikutukset näkyy monella eri osa-alueella. Ensinnäkin toi kriisi loi pohjan YK rauhanturvajoukkojen käyttämisen sitten erilaisissa konflikteissa. Niiden merkitys kansainvälisen rauhan ja turvallisuuden ylläpitämisessä on vain kasvanut vuosikymmenten aikana. Nykypäivän konflikteissa rauhanturvajoukot toimivat tärkeänä välineenä konfliktien ratkaisemisessa ja rauhan prosessin edistämisessä ja etenemisessä. Suetsin kriisin seurauksena myös ison Ranskan tämmöinen merkitys maailmanpolitiikassa väheni todella paljon ja puolestaan Yhdysvaltojen ja Neuvostoliiton merkitys kasvoi. Tämmöinen muutos valtasuhteissa on sitten näkynyt monissa nykypäivän konflikteissa ja neuvotteluissa, kuten ehkä olette saattaneet huomata. Suetsen kriisi herätti myös monissa entisissä siirtomaissa halun itsenäistymiseen ja tuki kansallismielisiä liikkeitä. Tämä kehitys on jatkunut nykypäivänäkin ja kansallismielisyys vaikuttaa edelleen monien maiden sisäiseen ja ulkoiseen politiikkaan. Suetsen kriisi toi esiin, kuinka taloudelliset ja strategiset intressit, kuten energiaturvallisuut, voivat kärjistää konflikteja. Tässä vaiheessa ei voi olla mainitsematta parhaillaan käynnissä olevaa Ukrainan ja Venäjän välistä sotaa. Vaikka energia ei nyt varsinainen sotaan olekaan, niin Venäjän länneltä sulkemat kaasuhanat on selkeästi tämän sodan tämmöinen rinnakkaisvaikutus. Kuten varmaan tiedätte, kylmä sota päättyi 1990-luvulla Neuvostoliiton hajoamiseen. Silti varsinkin viime aikoina on nähty tämmöistä merkittävää suurvaltojen välistä sapelien kalistelua. Yhdysvallat, Venäjä ja Kiina kilpailee edelleen vaikutusvallasta meripuolella maailmaa ja tämä valtapeli vaikuttaa kansainväliseen politiikkaan ja konfliktien ratkaisemiseen. Ruotsin kriisin ehkä merkittävin opetus oli siinä, että diplomatia ja yhteistyö on merkittävin osa tämmöisissä konfliktien ratkaisemisissa ja estämisessä. Tosin valitettavasti sotaa käydään edelleen. Itelle tuli mieleen se, että mahtaako se ihminen koskaan oppia olemaan rähisemättä. Kiitos, että katsoit tämän videon. Jos sisältö maistuu, niin pistä kanava tilaukseen ja me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi.